Eli porre päivi pohkaitte ja mulla on Kaisa Sahkara Riitta ja mulla on Ere Täpä Aanaris. Eli suomeksi hyvää päivää kaikille ja minä olen tosiaan Kaisa Sahkara Riitta, eli suomeksi Riitta Lehtola. Ja tulen Inarista ja työskentelen LAPE-hankkeesta kehittäjätyöntekijänä Inarista käsin. Ja kiitoksia tästä mahdollisuudesta tulla kertomaan saamenkielisistä palveluista. Ja harmi, etten päässyt itse paikalle Tampereelle, mutta tällä hetkellä täällä onkin kempillään poroerotuskausi. Ja minä lähdenkin työpäivän jälkeen sitten muihin töihin illaksi ja yöksi. Ja aiheenani on tänään Lapin-hankkeen saamenkieliset palvelut. Ja pääkehittämiskohtana meillä ovat olleet kulttuurin mukaiset saamenkieliset neuvolapalvelut ja perheiden monikielinen tukeminen. Ja hankkeessa on pilotoitu saamelainen kielineuvola monikielisyysohjausta Facebook-sivuston kautta. Ja palvelu on suunnattu saamelaisperheille ja tehty saamelaisten perheiden tarpeet huomioiden. Olemme kerran kuukaudessa järjestettyjen live-lähetysten kautta tuottaneet perheille asiatietoa monikielisyydestä vähemmistökielikontekstissa. Hannele Heinonen kertoo aiheesta huomenna lisää ja lisätietoja löytyy myös meidän saamelaisen kielineuvola-sivustolta. Ja tällä kertaa päätin kertoa tiivistetysti yhden oman elämän esimerkin kautta tuloksista. Eli miten saamenkielisten kulttuurin huomioivien neuvolapalveluiden kehittäminen ja vahvistaminen vaikuttavat oikeasti kentällä meidän saamelaisten elämään? Ja haluaisin teille kertoa korvatulpista. Ja kyllä, kuulitte oikein korvatulpista. Olen itse saamenkielinen ja saamelainen ja minulla on 2 saamenkielistä lasta. He ovat 9 ja 5-vuotiaat. Ja haasteena on ollut, että saamenkielisiä tai saamelaisen kulttuurin huomioivia neuvolapalveluita ei ole ollut tarjolla koskaan aikaisemmin. Tänä vuonna 2018 vanhin lapseni pääsi pohjois-saamenkieliseen kouluterveydenhoitajatarkastukseen elämän ensimmäisen kerran. Sekä 5-vuotias poikani pääsi saamenkieliseen 5-vuotistarkastukseen. Ja tässä saattoi tosiaan LAPE-hankkeella olla vähän taustalla myötä vaikuttamassa näiden palveluiden edistymisessä. Terveydenhoitajan vastaanotolla terveydenhoitaja kyseli 9-vuotiaan lapseni elämästä ja harrastuksista. Tulemme porohoitajan perheestä, jolloin porot, kelkat, mönkijät, traktorit, mopot ja kaikki pörisevät kuuluvat meidän elämäämme. Se on meidän arkipäivää. Lapseni kertoi terveydenhoitajalle ajavansa talvisin paljon moottorikelkalla. Ja saamenkielisen työntekijän seuraava tarkkanäköinen kysymys kiteytti kyllä minulle sen vanhempana, mitä ovat kulttuurin huomioivat palvelut parhaimmillaan. Terveydenhoitaja kysyi korvatulpista. Juuri kylläkin, niin terveydenhoitaja kysyi lapseltani, että käytäthän sinä korvatulppia ajastasi kelkalla. Ja tämän kysymyksen olivat kaikki muut terveydenhoitajat ennen häntä unohtaneet kysyä tai eivät ole tienneet, mitä tulee kysyä. Ja minulle kertoi sen, että kulttuurisensitiivisyys tai kulttuurin huomioivat palvelut voivat ollakin yhdestä pienestä seikasta, mutta oikeasta kysymyksestä. Ja annankin teille kaikille puheenvuorossani jälkeen tehtävän, että pohtikaa mitkä tai mikä ovat juuri sinun työsi korvatulpat, jolla huomioit asiakkaasi kulttuuritausta. Ja tässä lisää tietoja saamelaisista. Löydätte näiltä sivulta lisää tietoja, jos haluatte ottaa selvää asioita. Sieltä löytyy myös tosiaan löytyy aikaisemmin meidän saamelainen kielineuvola. Eli takka, kiitos, pääse ja kiitos.